No niin, eli tässä sitten, ja mä huomasin tossa, että tässä pelissä niin tonne tanssipaviljongille se tulee aina kello 18, se bemarikuski. Se semmonen keltapaitainen nuori tyyppi sen kaverinsa kanssa, mut tosiaan tässä oli yksi semmonen, mitä minä muistanut oikeastaan esitellä, Perkele! koska ei jäänyt niinku aikaa siihen asiaan perehtyä kovin hyvin muiden kiireiden takia. Mutta tässä minä nyt sitten taas olen niin sanotusti linjoilla. Parhaiten tämä yksi, jonka varmaan muut tai ainakin jotkut siis jo on niinku tässä tietoisia, ainakin jollain tapaa, niin on tää yksi, mikä liittyy tähän Satsumaan. Ja se liittyy niihin visuaalisiin vuotoihin. Siellä se näkyy tossa noin, tossa missä on toi kämmenen, niin tossa näkyy toi, että miten niinku valuu öljyä tonne maahan. Onkin hyvä, että tietää nyt sitten jatkossa, että missä täällä vika niinkun sijaitsee tässä autossa, tai siis paremminkin vuotokohta. Ja tässäkin tää näin tää itse tää moottori tällä tyhjäkäynnillä näköjään ruksuttaa kuin vanha Singeri konsanaan. No niin, se on siinä. Eikä enää vuoka. Hyvä. Mutta se oli se tämmönen sitten tämä päivitys juttu. Eli tää oli se niinku se päivitysvideo, mihin minä en ehtinyt perehtyä paljon aiemmin, vaikka tää oli jo julkaistuna, mutta näin. Kommentoikas saa vapaasti. Toivottavasti tykkäsitte.